Mun suvussa on ollut kaikennäköisiä sairauksia ja vaikeuksia. Ja siitä johtuen on ylisukupolvista köyhyyttä. Ja sitten kun on ollut pitempään niin kuin pienten tulojen varassa, niin ei ole mitään puskuria. Mä koen, että mä olen näköalaton tulevaisuuden suhteen. Tykkään tehdä töitä. On ihanaa, kun on edes osa-aikatöitä. Hyvä sosiaaliturva olisi se suoja, mutta jos sitä romutetaan, niin sitten kuka tahansa voi päätyä köyhyyteen, mutta ihmiset ei tajua sitä niin kauan, kun heillä on elämä järjestyksessä.